Joo, täällä on aamupäivällä keskusteltu suostumuksesta ja tässä katsotaan nyt kuinka paljon tulee päällekkäisyyksiä, mutta tämä kyllä tulette huomaamaan, että tämä on kuitenkin vähän eri asia ja se yhteispelu on syytä mieltää, että miten tässä kliinisessä tutkimuksessa suostumuksella operoidaan ja miten tietosuoja-asetus ja miten ne niin kuin suhtautuu toisiinsa. Että tämä, se on niin kuin tavallaan se tämä mun fokus. Eli se yleinen kehikko, mistä mä tuun puhumaan, ja kun on niin vähän aikaa, niin ei tietenkään voi mennä ihan kauhean yksityiskohtiin, koska tämä on laaja tämä kehikko, niin on kansainväliset yleissopimukset, joista mä tuun puhumaan tuosta Euroopan neuvoston biolääketiedesopimuksesta, EU:n perusoikeuskirja, EU:n lääketutkimusasetus ja sitten tämä EU:n tietosuoja-asetus. Ja Suomessahan meillä on tietenkin sitten vastaavasti Suomen perustuslaki ja laki lääketieteellisestä tutkimuksesta, jota ollaan nyt sitten uudistamassa. Kuuluuko tämä nyt jotenkin? Kuuluu. Jota ollaan nyt, hallituksen esitys on ollut lausunnolla ja mä en tiedä, annetaan varmaan piakkoin. Ja sitten meillä on vielä henkilötietojen käsittelyä. Suomessahan meillä säätää sitten tietosuoja-asetuksen lisäksi julkisuuslaki, henkilötietolaki ja se täydentävä laki tulevaisuudessa ja sitten erilaiset erityislainsäädännöt, potilaslaki, biopankkilaki ja niin edelleen. Ja tämä laki on, nämä kaikki lait on tällä hetkellä muutostilassa ja niistä mä nyt en sitten puhu sen enempää. Sirpa Soini varmaan puhuu tästä biopankkipuolesta sitten myöhemmin. Eli mä keskityn nyt tähän eurooppalaiseen säätelyympäristöön. Eli Euroopan neuvoston biolääketiedesopimus koskee tätä lääketieteellistä kliinistä tutkimusta ihan suoraan ja siellä on suostumuksesta säännöksiä. Ja se on siis Suomea sitova sopimus, lakina sitoo Suomea. Ja siellä todetaan, että potilaan vapaaehtoinen tietoon perustuva suostumus on kaiken terveydenhoidon ja tutkimuksen edellytys. Ja tässä biolääketiedesopimuksessa tuotte huomaamaan, että tässä on nyt hienoinen ero sitten tämän EU:n kanssa, niin nimenomaisesti siellä sanotaan, että tämä potilaan yksityisyyden suoja kattaa myös hänen terveystietojensa suojan. Ja se kattaa potilaan oikeuden saada itselleen tieto häneltä kerätyistä terveystiedoista. Se sisältää tämän, tässä on oikeastaan nämä kaikki samat periaatteet, mutta käydään läpi, niin tulee se kokonaiskuva. Se sisältää erittäin laajan informointivelvollisuuden. Eli tämän sopimuksen mukaan pätevän suostumuksen edellytys on, että tutkittavaa on informoitu kaikista hänen tutkimukseen liittyvistä oikeuksistaan ja lain takaamista suojatoimista. Mukaan luettuna tutkimuksen tarkoitus, tutkimussuunnitelma, tutkimuksen riskit ja hyödyt ja eettisen arvioinnin tulos. Sekä toimenpiteet, joita käytetään hänen yksityisyytensä turvaamiseksi ja hänen henkilötietojensa salassa pitämiseksi. Koska terveystiedot, potilastiedot ovat aina salassa pidettäviä tietoja meilläkin jo julkisuuslain ja potilaslain perusteella. Sitten tämän informoinnin jo tässä alkuperäisessä tutkimuksen osallistumisen vaiheessa pitäisi myös sisältää tämä informointitutkimus data jatkokäytöstä. Eli sen pitäisi kattaa kliinisestä tutkimuksesta syntyvän datan mahdollisen uudelleen hyödyntämisen, mikä sitten taas edellyttää lääketutkimusasetuksen mukaan erillistä suostumusta, siihen palataan. Se kattaa tutkimushankkeen rahoituksen. Onko tarkoituksena hyödyntää tuloksia, dataa tai biologista materiaalia kaupallisesti ja mahdollisesti IPR:ien haltius, että kelle IPR niihin tutkimustuloksiin jakaantuu silloin, kun tehdään esimerkiksi jo yleistä, että tehdään lääketeollisuuden kanssa yhteistutkimusta yliopistolla, niin miten IPR jakaantuu silloin. Ja sitten siellä vielä viitataan tässä yhteydessä EU:n bioteknologiadirektiiviin, jonka johdanto-osassa todetaan, että patentin hakemisen yhteydessä näytteen antajalla on oltava tilaisuus kansallisen lainsäädännön mukaisesti ilmaista tietoinen ja vapaaehtoinen suostumuksensa kyseiseen näytteenottoon. Eli tämä tulee nyt niin kuin joka puolelta.
Sitten siellä nimenomaisesti edellytetään eettistä arviointia. Tutkimushankkeen täytyy olla riippumattoman eettisen arvioinnin hyväksymä. Ja arvioinnin täytyy olla monitieteinen ja hanke täytyy tällöin arvioida juridisesta, eettisestä ja taloudellisesta näkökulmasta. Ja sitten jos nyt, tämä oli tämä Euroopan neuvoston sopimus, ja nyt jos mennään tähän EU:n perusoikeuskirjaan, Charter of Fundamental Rights, johon perustuu sitten muun muassa tämä tietosuoja-asetus, ja joka on ylempänä niin kuin hierarkkisesti kuin tietosuoja-asetus. Eli siellä on niin kuin ottanut vain nämä keskeiset oikeudet, jotka nyt koskevat tätä kliinistä lääketutkimusta. Eli oleellinen tämän esityksen kannalta on nimenomaan tämä jokaisen tutkittavan oikeus henkilökohtaiseen koskemattomuuteen. Jokaisella on oikeus ruumiilliseen ja henkiseen koskemattomuuteen. Ja toisessa momentissa todetaan, että lääketieteen ja biologian alalla edellytetään asianomaisen henkilön vapaaehtoista ja asian vaikuttavista seikoista tietoisena annettua suostumusta, joka on hankittu laissa säädettyjä menettelytapoja noudattaen. Ja tämä on nyt siis, tätä ei voida lähteä rajoittamaan. Sitten lisäksi luonnollisesti sovelletaan yksityisyyden suojaa, joka on niin kuin sen privaattisfäärin suojaa julkiselta vallalta, ja tietosuojaa, joka taas enemmänkin koskee niin kuin henkilötietojen käsittelyn transparenttisuutta ja läpinäkyvyyttä. Mutta ne on perusoikeuksia. Siis EU:n tämä perusoikeuskirja on ensimmäinen kansainvälinen instrumentti, jossa tietosuoja on erillisesti todettu, että se on yksi perusoikeuksista. Ja niin kuin mä eilenkin totesin, niin Euroopan unionin tuomioistuin on nostanut vielä tämän tietosuojan ja yksityisyyden suojaa, että se on niitä core principles of fundamental rights, että se kuuluu sinne suojan ytimeen, mikä tarkoittaa sitä, että sitä ei nyt lähdetä sitten suorittamaan mitään punnintaa joidenkin vähemmän ytimeen kuuluvien suojan muotojen kanssa. Ja niitä ei ole, siis silloin, nyt puhutaan vain niin kuin ihmisen elämän perusedellytyksestä, jolloin esimerkiksi joku liikkeen harjoittaminen ei tähän kategoriaan kuulu lainkaan. Ja se oli niin kuin erittäin merkittävää tässä Schrems-tapauksessa, että tuomioistuin näin totesi. No, nyt sitten tämä lääketutkimusasetus, joka siis lääketutkimusta säätelee ja on asetusmuodossa, eli samoin kuin tietosuoja-asetus, sitä sovelletaan suoraan lakina meille. Ja meillä EU:ssa on, ja meillä, samoin meillähän on ollut tämä laki tästä ja EU:ssa direktiivi, mutta tämä on hyväksytty jo vuonna 2014, mutta sitä ei vieläkään sovelleta, koska se liittyy tänne Euroopan lääkeviraston tiettyjen portaalien aikaansaamiseen, ja koska se virastokin on nyt sitten vaihtamassa sijaintipaikkaa toistaiseksi tuntemattomaan kaupunkiin ja maahan, niin tämä on nyt kaikki vähän viivästynyt. Mutta joka tapauksessa näillä näkymiin se hyväksyttiin se on hyväksytty 2014 ja se on siis voimassa, ja sitä sovelletaan syksyllä 2018, tuossa nyt on vähän epäkorrektisesti sanottu. Mutta siitä lähtien ja sen jälkeen kaikki tieto pitää kierrättää sitten sitä kautta. Mä en mene tämän lääketutkimusasetuksen yksityiskohtiin miltään muilta osin kuin tämän suostumuksen osalta. Ja ne suostumusta koskevat säännökset koskevat ihan tämän asetuksen kirjaimen mukaan. Ne perustuvat perusoikeuskirjaan, jonka mä tässä jo käytiin läpi. Ja tutkittavien oikeus fyysiseen ja henkiseen koskemattomuuteen ja yksityisyyteen sekä heitä koskevien tietojen suojaan on siis lähtökohtana. Ja sitten tämmöisestä niin sanotusta klusteritutkimuksesta, jossa tutkitaan jo markkinoille hyväksytyn lääkkeen käyttöä, niin on helpotettu suostumus. Siinä on erittäin yksityiskohtaiset säännökset suostumuksesta, ja mä ajattelin, että se ei tässä. Jokainen voi itse katsoa sieltä niitä, että ne ei ole tässä niin kuin tarkoituksenmukaista mennä siihen, vaan katsotaan vähän, miten se siihen tietosuoja-asetuksen kanssa pelaa.
Sitten siinä on tiukemmat suostumusta koskevat säännökset haavoittuvien henkilöryhmien osalta, vajaakykyisten henkilöiden osalta, alaikäisten henkilöiden osalta sekä raskaana olevien ja imettävien naisten osalta. Eli silloin se suostumukselta edellytetään vielä tiukempia suojatoimia ja katsotaan, että kuka voi heidän puolestaan antaa suostumuksen esimerkiksi vajaakykyisten henkilöiden osalta ja, tai lasten ja milloin sitten heti kun he ovat toimintakykyisiä, niin sitten vaaditaan se varsinainen suostumus. Et siellä on erittäin, erittäin tarkat tiedot tästä. Sitten siellä on tiedot, säännökset hätätilanteissa suoritettavista kliinisistä lääketutkimuksista, jolloin voidaan poiketa tästä suostumuksesta, jos on äkillinen hengenvaara tai muusta äkillisestä vakavasta sairaudesta johtuvan tilanteen kiireellisyyden vuoksi, niin pitäisi ryhtyä toimiin eikä pystytä ja olisi olemassa tämmöinen lääketutkimuspaikka, niin silloin voidaan poiketa suostumuksesta, mutta tällöinkin heti kun mahdollista, niin tutkittavalta on pyydettävä tietoon perustuva suostumus, jotta tähän lääketutkimukseen osallistuminen voi jatkua. Ja tästä on taas yksityiskohtaiset säännökset. Ja jos tutkittava tai hänen laillisesti nimetty edustajansa ei anna sitä suostumusta siinä vaiheessa, kun tämä kiireellisyysaspekti loppuu, niin hänelle on ilmoitettava oikeudesta kieltää kliinisessä lääketutkimuksessa saatujen tietojen käyttö. Tullaan tähän vähän myöhemmin. Ja nyt sitten, jos mennään tähän, niin kuin tähän interplayhin, tai siis, että miten tämä sovelletaan suhteessa tähän tietosuoja-asetukseen, niin tämä suostumus kliiniseen lääketutkimukseen osallistumisesta se koskee vain sitä tutkimuksen osallistumista. Ja sitten siihen henkilötietojen käsittelyyn sovelletaan nykyään tietosuojadirektiiviä ja sitten tietosuoja-asetusta toukokuun jälkeen. Et toisin kuin se Oviedon sopimus, jossa nimenomaisesti sanottiin, että se koskee sekä henkilötietojen käsittelyä että sitä varsinaista osallistumista, niin EU:ssa, kun näitä instrumentteja on nyt useampi, niin on otettu tämä linja. Sitten siinä sanotaan, että tutkittava voi milloin tahansa vetäytyä tästä lääketutkimuksesta, mutta tämä ei kuitenkaan vaikuta toimiin, joita suoritettiin suostumuksen perusteella ennen peruutusta, eikä näin saatujen tietojen käyttöön. Ja sitten siinä sanotaan, että tämä kuitenkaan rajoittamatta henkilötietodirektiivin soveltamista. Ja tämä on nyt vähän tämmöinen epämääräinen kohta, että mitä tämä käytännössä tarkoittaa, kun siellä on se, että no joo, ei mennä sen tarkemmin, siihen ehkä Anna puuttui tänään aamupäivällä. Mutta joka tapauksessa niin lääketutkimusasetuksen mukaan henkilötietojen käsittelyyn sovelletaan tätä tietosuoja-asetusta. Ja se, mikä on uutuus nyt tässä lääketutkimusasetuksessa, ja joka vaikuttaa mun mielestä myös suostumusten tulkintaan tämän tietosuoja-asetuksen mukaan. Eli siinä on se tiukka käyttösidonnaisuusperiaate, eli että suostumus lääketutkimusdatan käyttöön muussa tieteellisessä tutkimuksessa edellyttää tämän asetuksen mukaan selkeästi erillistä suostumusta. Että sille alkuperäisellä suostumuksella ei annettaisiin suostumus mitään muuhun kuin siihen henkilötietojen käsittelyyn sen nimenomaisen kliinisen lääketutkimuksen yhteydessä. Mutta siinä asetuksessa todetaan, että tällä voidaan tämän alkuperäisen suostumuksen pyytämisen yhteydessä voidaan pyytää myös erillistä tutkittavan suostumusta tietojen käyttämiseksi muihin tutkimussuunnitelman mukaisiin yksinomaan tieteellisiin tarkoituksiin. Että ei muihin mihin vaan tarkoituksiin, vaan yksinomaan tieteellisiin tarkoituksiin. Ja myös tämän suostumuksen voi milloin tahansa peruuttaa. Ja sitten taas näissä tutkimuksissa myös se henkilötietojen käsittely tapahtuu sen tietosuoja-asetuksen mukaisesti. Ja nämä muutkin tutkimushankkeet olisi voitava myös alistaa ennen tutkimuksen suorittamista ihmisille saatuja tietoja koskevaan tutkimukseen sovellettavaan ennakkoarviointiin esimerkiksi eettisistä näkökohdista. Ja näin sanoo siis tämä lääketutkimusasetus. Eli nämä uudet tutkimushankkeet pitäisi arvioida myös. No sitten tämä tietosuoja-asetuksen mukainen suostumus. Paljonhan minulla on aikaa. Tätä te varmaan olette jo tässä aamupäivällä käyneet. Eli se edellyttää lähtökohtaisesti
nimenomaista suostumusta yhtä tai useampaa käyttötarkoitusta varten. Ja suojatoimin on varmistettava, että rekisteröity on tietoinen antamastaan suostumuksesta ja siitä, kuinka pitkälle menevästä suostumuksesta on kysymys. Ja tosiaankin sitä ei pidetä, suostumusta ei pidetä vapaaehtoisesti annettuna, jos ei ole mahdollista antaa erillistä suostumusta eri henkilötietojen käsittelytavoille. Eli sitä täytyy pystyä rajaamaan. Että siellä pitää olla ihan selkeät mahdollisuudet, että rastiruutuun saako yhdistää jotain tietoja, rastiruutuun voiko käyttää muuhun. Että se täytyy olla, niin kuin selkeä. Ja näin on useilla aloilla tehtykin. Ja sitten siinä on tämä, josta me ollaan moneen kertaan puhuttu, että jos on suuri epäsuhta osapuolten välillä, esimerkiksi jos toinen osapuoli on viranomainen, niin silloin se suostumus ei välttämättä ole pätevästi annettu. Mutta ei tämä nyt poista sitä, etteikö esimerkiksi yliopiston puolesta toimiva tutkija voi pyytää suostumusta, vaikka yliopisto olisikin siinä rekisterinpitäjä ja julkinen elin siinä mielessä, että se on sitten niin kuin eri asia. Ja se, mitä VP29 on joskus todennut tästä suostumuksesta, on, että vaikka se alkuperäinen käsittely tapahtuisikin esimerkiksi yleisen edun perusteella, niin suostumus joka tapauksessa, koska tähän edellytetään silloin, kun ihmiseltä käsitellään kliinisessä tutkimuksessa tutkimustietoja, niin se voi toimia ikään kuin ylimääräisenä suojakeinona. Ja tämä on tämä 33. johtolause, eli tämä, että miten sitä suostumusta tullaan jatkossa rajaamaan eri tutkimuksen aloille. Ja siinä nimenomaan viitataan näihin tieteellisen tutkimuksen tunnustettuihin eettisiin standardeihin. Ja nyt mä taas peräänkuuluttaisin samaa kuin eilenkin, että tämän eettisen arvioinnin asema pitäisi niin kuin Suomessa jatkossa vähän kohentaa ja vahvistaa, jotta me saadaan, niin kuin, että siitä tulee tämmöinen validi suojakeino tässä tutkimuksessa. Mutta tästä voidaan niin kuin johtaa se, että on aina taattava mahdollisuus antaa suostumus ainoastaan tietyille tutkimusaloille tai tutkimushankkeiden osille. Tutkimuksen tarkoituksen tietenkin puitteissa. Ja tämä ohjeistus on nyt tulossa, jossa Anna sanoi, että marraskuun lopussa on todella se plenary meeting VP29 ja sitten se tulee kuultavaksi nämä suostumusguidelinesit. Ja niitä varmaan tulee sitten sektorikohtaisesti ja tulee varmaan, mä voisin kuvitella, että sektorikohtaisesti tulee käytännesääntöjä tai mahdollisia sertifiointia, en tiedä. Ja se, minkä mä nyt tässä nostasin lopussa esille, on näitä, koska siis onhan tämä hankalaa. Eihän voi tietää silloin, kun aletaan tekemään tutkimusta, että mitä kaikkea näillä henkilötiedoilla voidaan jatkossa tehdä. Niin nyt esimerkiksi genomitutkimuksessa on jo laajasti otettu käyttöön tämmöisiä uusia dynaamisia suostumuksia. Eli se tarkoittaa sitä, että on tämmöinen IT-pohjainen tietokoneohjelma, joka appi voi olla näillä tutkittavilla, jota kautta heihin voi ottaa yhteyttä ja sanoa, että nyt olisi tämmöinen uusi tutkimustarkoitus, että saako henkilötietoja käyttää siihen ja voi ruksata, että saa tai ei omalla kännykällään. Ja nämä on käytössä ja siis mä sanoisin, että tämä tulee ainakin olemaan jatkossa semmoinen laajemmin käytettävissä oleva tapa ja jos tämän tyyppisiä sovelluksia tulee, niitä on nyt pari semmoista kansainvälistä ohjelmaa, jossa näitä käytetään ja niin tämä helpottaa sitä suostumuksen hallintaa ja tavallaan se myös tuo luottamusta siihen vuorovaikutukseen niiden tutkittavien kanssa, että he niin kuin tietävät halutessaan koko ajan, että missä mennään. Mutta ei sen enempää, mä olisin vastaamia.